Morjesta ja tervetuloa takaisin Päijänteelle saunalauttarakennuksen pariin. Tässä jaksossa jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Nyt on päästy siihen vaiheeseen, että melkein ollaan valmiita. Joitakin pintamaalauksia vielä puuttuu. Kaikki on pohjamaalissa, mutta voi olla, että pintamaalaukset jää vielä tuonne loppukesään. Katsotaan, maltetaanko tehdä niitä, mutta käydään nyt kiertämässä tämä lautta ympäri ja katsotaan, miltä se näyttää. No ihan ensiksi. Kyseessähän on vesikulkuneuvo, joten vaatimuksen mukaiset valaisimet pitää tietenkin olla. Eli papyri- ja tyypurivalo, keulavalo, perävalo ja niissä on tietyt astekulmat, mitkä pitää olla. Ja tietenkin ne on tässä täytetty. Mutta jos mennään eteenpäin, niin tämä poikkeaa ehkä aika tavalla normaalista omakotitalon rakentamisesta, nimittäin nämä tuuleohjaimet. Ja tässä on kiittäminen Suomen yhtä parasta timpuria eli Hannua, joka antoi tämmöisen idean tuolta tunturirakentamisesta. Tunturilla on opittu, että tuulen mukana tulee talvella aina tuisku, ja sama, jos tämä jätetään jäihin, niin kuin on tarkoitus, niin tuolta jäältä puhaltaa kova tuuli, sieltä tulee aina tuiskua ja lumihiutaleita, ja ne normaalisti painaisi tuonne eristeen, katoeristeen ja tuon OSP-levyn väliin, jossa on se ilmatila, ja sitten se sulaa, ja sitten se aiheuttaa kosteusvaurioita. Mutta nyt tuommoinen yksinkertainen tuuleohjain, tehty ulkovuorilaudasta, jolloin se tuuli joutuu tekemään pienen mutkan ennen kuin se pääsee tuonne vapaaseen ilmatilaan, joka aiheuttaa sen, että lumihiutaleet ei kerrykkää sinne. Ja tässä on toteutettu sama ja me uskotaan, että se on kyllä hyvin toimiva ja kannattava investointi tässä. Vaatii pikkusen enemmän työtä ja askartoa, että laittaa nuo tuuleohjaimet myös ulkopuolelle, mutta sillä säästetään sitten myöhemmissä rakennevaurioissa. Eli se on kyllä varmasti hyvä ratkaisu, eli terveiset ja kiitokset Hannulle. No mennään sitten eteenpäin. No niin, tässä onkin tämmönen tilapäinen rekisterikyltti. Päästään edes kokeilemaan tätä lauttaa vielä tänä keväänä. Kerrotaan myöhemmin lisää tuosta rekisteröintiprosessista, minkälainen se on ja mitä siihen sisältyy. Mutta sitten jos mennään eteenpäin. Kaikenlaista hukkapatkea jää jäljelle rakentamisessa ja päätettiin käyttää ne hyväksi. Ja tehtiin tässä tämmönen penkki. Siihen on kiva tulla saunan jälkeen vilvoittelemaan. Mutta sitten täällä sisällä on myös tila kahdelle täyskokoiselle styroksikylmälaukulle. Voidaan kesähelteelle laittaa sinne vaikka jäitä ja juomia tai jotain muuta varastotilaa. Mietittiin vähän kesäkeittiön tekemistä tähän takaterassille, mutta päädyttiin lopulta sitten muurikan tämmöiseen itse seisovaan malliin. Ei tehdä kaasukrilliä, vaan tässä on työskentelytila. Ja täällä sisällä on sitten säilytystila kaasupulloille ja sitten sen juomaveden lisäksi laitettiin tällainen käyttövesisäiliö, johon laitetaan sitten saunan kiukasta keitettyä vettä. Ja siellä on sähköinen hanakiukas ja voidaan käyttää sitä monen eri tarkoitukseen. Aikaisemmin puhuttiin tuossa saunan ylälauteesta, kuinka sen alaosa on säilytystilana. Mutta sen lisäksi tämä välitila tässä. Tänne tehtiin kompostoiva käymälä. Ja tässä on liiketunnistimella toimiva valaisi. Täällä on paljon säilytystilaa, meidän siivouskomero niin sanotusti, ja polttoainekanistereita säilytetään myös täällä. Ja täällä on myös tuuletus sitten toimitettu tuonne katolle, joten ei mitään hajuhaittia olekaan. Suotonesteet valuu sitten tuonne tuunan tehty säiliö, kanneaali on kaikki suotonesteet tuosta säiliöstä tai kompostikäymälästä valuu. Eli siinä on käymälä. Sen lisäksi täällä on myös aika isot tilat sitten matkatavaroille ja muille tarvikkeille, vedelle ja juomavedelle. Niin kaikille muulle. Näitä pätkiä sitten rakennustarvikkeista löytyi ja jäi. Tehtiin tähän tämmönen kenkähylly. Ja sitten vielä tuolla yläpuolella tehtiin tollainen rimotus. Ja siellä on aika paljon säilytystilaa. Siellä on meidän pelastusliivit. Siellä on vielä hiilikrilli. Meillä on ylimääräinen pöytä. Kaikki muuta matkatavaraa voi tarvittaessa sinne säilyttää. Ja jos mennään sitten vielä tänne perään. No, tämä on perämoottorin totti jo nähnytkin, mutta sitten tänne huomattiin tällainen halkolaatikko, jossa voidaan sitten näitä saunapuita säilyttää. No, jos vielä kierretään, aika hieno on ilta, aurinko rupeaa laskemaan tai pikkusen laskee jo sinne horisontin taakse. Mutta täällä on vielä viimeiset koukut, mitkä on asennettu. Tavoitteena on tietenkin saada Päijänteestä vähän kalaakin. Täällä on verkkotelineet ja sitten vapatelineet on laitettu tänne sateen suojaan. Joten tällainen. Tää on ulkopuolelta
Lautta rupeaa olemaan melko valmis ja nyt ollaan melko valmiita lähtemään tuonne Päijänteelle. Nyt ollaan päästy sisäpuolelle ja katsotaan lyhyesti miltä täällä näyttää. Siinä oli tämänkertainen videojakso. Kiitos kun taas katselit. Mutta tämä ei suinkaan ollut viimeinen videojakso, vaan vielä tulee videota muun muassa lautan rekisteröimisestä, suunnitelmista, piirustuksista ja siitä, miten täällä lautalla pärjää talvella. Mutta nyt on aika vaihtaa työlippalakki, kapteenin lakki ja lähteä järvelle nauttimaan.